sunnuntai-iltaa vaan, eli mä unohdin sanoa, että nyt se olisi sitten se kesäkuu ja nimipäiväonnittelut Venla, nimipäiväonnittelut ja niin kuin toinen päivä kesäkuuta jo. Nyt olisi kesäkuu sitten avattu, 2013 kesäkuu avattu. Joo. Joo, ja tossa hetki sitten kattelin tän Mogadishu Avenue-sarjan, tossa kattelin. Ihan hyvä sarja pitkästä aikaa, eli tuttu MTV3:lta ja Jari Tervo on tän kirjoittanut ja mitähän mä sanoisin, arvosana on, sanotaan 3/5 sarjalle, että hyvä suomalainen sarja, että saisi olla vähän pitempi sarja, että 8-osainen sarja, niin saisi olla vähän pitempi sarja tossa. Ja tossa mä rupesin jo maistelemaan vähän, kun lämmintä ilmaa, niin tekee just näin kylmän, näin lämpimällä ilmalla hyvää. Voin sanoa, että on kyllä niin erittäin maukkaita ja hyviä. Mansikoita, jotka on pakkasesta mansikkaa. Ai. Kyllä nyt toimii, kun niin kuumaa ei. Mansikka toimii pakkasesta. Viilentää ja tuo semmoista kesän tunnelmaa. Voin kyllä sanoa, että on 5/5 mansikat. Ai, on raikasta ja hyvää mansikkaa. Näitä kun syö, niin kyllä tulee niin kesäinen fiilis. Fiilis, kun näitä mansikoita maistelee, joo. Ja kohta laitetaan kahvit tulelle, että saadaan kunnon sumppia, kun tekee, kun kahvihammasta jonkun verran kolottaa, niin on pakko saada kahvia. Ja tossa hetkistä pisti jo pyykit tulee, ja pyykit pitäisi tulla kohta, niin ne saadaan parvekkeelle kuivuun, kun on lämmintä niin pirusti. Tossa just kattelin, että kyllä 30 menee kohta rikki tuossa lämpöennätyksissä kyllä, että kyllä 30 menee kohta rikki, että on tälle viikollekin niin hurjat lukemat, että huhhuh. Mä otan, koska ne tuli sinne lämpö 15 lämpötilat, ne olisi hyvät, mutta ei siitä sen enempää ruveta paasaamaan, mutta joo, itse tykkään 15 lämpöasteista, että kun tykkää isommasta lämpöasteista, niin makuasioista ei voi kiistellä, tai niistä lämpöasteistakaan, ja mistään muustakaan. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.